Siinä on vähän tuotoksia, eli tänään olisi tosiaan tarkoitus lähteä ottamaan ihan perusvalokuvia tuonne vähän valoisimmalle paikoille, niin otetaan vähän krääsää mukaan ja katsotaan minkälaisia valokuvia niistä saadaan tehtyä ja tulisiko niistä vaikka ihan julkaisukelpoisia. Lähdetään katsomaan. Nyt päästiin kuvauspaikalle. Näkymät on ihan kohtalaisen hyvät täällä. Aurinkokin paistaa, niin mikä nottei. Ihmiset käynyt koiraa ulkoiluttamassa ja niin poispäin. Näkymät on ihan kohtalaiset. Tuolla on sitten pikkujärvi on tossa. Sieltä näköjään hakattu puuta. Nyt sitten pitäisi etsiä se kuvauspaikka. Aurinko paistaa sivusta, niin ehkä pärjätään sen kanssa vielä. Mennäänpäs tuonne vähän alas, tai olisiko tuolla mitään kantoja. Siinähän meillä on täydellinen paikka ja siihen vielä täydellinen tausta. Joo, otetaan tässä muutama fotosuutti tuotteista ja katsotaan mitä niistä saa aikaan. Joo, tosiaan tuotteet on, miten sen sanois, randomi tavaraa ja tuotteet on mitä kotoa löytyy ja paikka on aika loistava ulkoinen sää ja paikalla ei ollut mitään muuta päämäärää kuin että on valoa. Sitä löytyy tuosta auringosta. Kuvataan ihan normijärkkärillä ilman mitään muita valoja ja katsotaan tuleeko niistä jotakin. Katsotaan. Siinä oli pikaiset valokuvaukset. Käydään vielä tuossa sisätiloissa kuvaamassa ja
otetaan samat kuvat. Otetaan samoista tuotteista kuvat ja sitten mennään editointipöydälle ja katsotaan, tulisiko niistä vaikka julkaisukelpoisuus. Siinä näette lopputoksen. Normaalisti se video pätkästään tosta poikki, mutta laitoinkin sinne toisen kameran vielä kuvaamaan, niin näkee, että mitä tapahtuu yleensä aina silloin, kun laitetaan kamera kiinni. Sitten niin hyvä keli, että lennetään droneilla vähän aikaa tossa ja sitten mennään sinne toiseen kuvauspaikkaan. Nyt se kamera menee kiinni. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Sit ollaan kuvauspaikalla ja tuossa on valkoista seinää ja valoa ja paikka ja ei muuta kuin kuvaamaan. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust. And I always be around when I need some loving, baby. No one else. Yeah. Let you down. Se oli siinä. Sisäkuvat otettu ja sitten mennään edittipöydälle ja katsotaan mitä muokataan ja miten muokataan ja sen jälkeen vaikka julkaistaan. Joo, noin ikkästi. Siinä on nyt pienet Lightroom-käsittelyt kuville tehty ja
Julkaistaan ne tähän loppuun vielä sarjaksi ja näette jonkinnäköistä töhärrystä sitten. Näette niin sanotusti parhaimmiston, jos musta nyt joku edes onnistui, niin laitetaan ne tuohon perään ja nää löytyy sitten myös Instagramista ja Twitteristä ja Facebookista samalla nimimerkillä. Ei muuta kuin kohti seuraavaa videoa.